Arts and Crafts and Rabbit Holes-näyttely on tämmöinen moniaistillinen, tilallinen seikkailu, jossa saa ja oikeastaan pitääkin eksyä. Meillä on mukana 48 taiteilijaa hyvin laajasti aina tuolta maalaustaiteesta installaatioihin, vahvoihin tilallisiin teoksiin, veistoksiin ja myöskin esitystaiteen kokonaisuus on edustettuna. Kaninkolon putoaminen voi olla semmoinen hyödyllinenkin kokemus, se että eksyy. Ei tarvi olla niin tehokas, ei tarvi heti löytää jonnekin tiettyyn paikkaan. Täällä saa vaeltaa, täällä saa eksyä, täällä saa löytää, täällä saa tuntea. Ja vinkkinä, että lapsia ei meinaa saada täältä ulos. Tästä näyttelystä ei voi kertoa. Se täytyy kokea. Tervetuloa.